kommentoi sitä, mutta missä järjestyksessä Saulin pitää toimia? Mä tiedän, että sä luet paljon kirjallisuutta niin. ja runoutta, niin. mutta kun tämä runous, niin se on niinku toisarvoista näissä juhlissa. Ruben, älä yritä selittää. Minun vastaukseni oli täydellinen. Ja vaan selitä. Nyt Suomi joutuu kovaan paikkaan. Nyt pandat olivat kuulemma Kiinan lahja Suomelle. Valitettavasti niitä ei kuitenkaan saa omaksi ja niistä joutuu maksamaan vuokraa. Tämähän ei ole mikään uusi keksintö, koska tarkan markan miehenä tunnettu Paavo Väyrynen on jo pitkään antanut kaikki joululahjansa samalla periaatteella. Ei anneta häiritä, me johdetaan. Hyvä herja. Mennäänkö kahville? Joo, sopii. Sinä tarjoa. Minä pistetilanne on se, että Petterin joukkue johtaa pisteen 11.9. Tämä joukko pidetään. Seuraavaksi kysymme, ovatko väitteemme faktaa vai fiktiota. Molemmat joukkueet saavat yrittää. Kiina kieltää stripparit häissä. Faktaa vai fiktio? No eihän nyt ole häät eikä mitkä. Aikalainen. Ennen kuin vastaan, niin? Minä haluan esittää vastahyökkäyksen Ruben Stilleriin. Ole hyvä, ole hyvä. Tätä on odotettu. Minä olen kerran urani aikana saanut haastatella Ruben Stilleriä. Näin on. Hän on minua haastatellut 1 000 000 kertaa. Nyt minä esitän sinulle kysymyksen uutisvuoron tyyliin. Joo. Mitä yhteistä on Xi Jinpingillä ja Vladimir Putinilla? Xi Jinping. Mä en ole koskaan kuullut kenestäkään. Ai siis tää presidentti. Kiinan presidentti ja Venäjän presidentti. Kiinan presidentti ja Venäjän presidentti. Mitä yhteistä, toinen ei harrasta, mitä yhteistä heillä on? Toinen ei harrasta judoa. Ei voi olla judo yhteinen harrastus. No minä vastaan. Sama strippari oli molemmat uransa alkuvaiheessa. Molemmilla uransa alkuvaiheessa oli kunnia tavata minut. Paavo, minä pyydän anteeksi, että unohdit. Minä nousen seisomaan ja pyydän anteeksi sinulta, että unohdit. Minäpä kerron. Kyllä, mennään tähän väitteeseen. Kiina kieltää stripparit häissä. Sun pitäisi no, tietää. Faktaa no niin pitäisi. Ja minä olin kuvitellut, että Kiina on sellainen kulttuuri, että siellä ei harrasteta ollenkaan strippausta. Mm. Mutta sitten silmiini sattui uutinen, joka ei ollut tämä kuin mitä tässä väitetään. Vaan? Niitä olisi fiktiota vai? Tämä on uutinen, mikä nimittäin uutinen kyllä liittyi strippaukseen, mutta se mitä nyt kielletään on strippaus hautajaisissa. Mm. Siis anteeksi, mitä? Strippaus hautajaisissa kielletään. Liittyykö tämäkin nyt Putiniin? Ja ei liity näihin johtajiin, vaan kiinalaiseen kulttuuriin. Minä en tiennyt, että siellä on ollut tapana strippailla hautajaisissa. Miksi? Mitä ihme? Kuulemma sen takia, että saadaan paljon väkeä paikalle hautajaisissa. Ja nyt kuulemma, kuten kukaan ei tulisi. Nyt kuulemma tämä on kielletty hautajaisissa, mutta ei häissä. Häissä. Ja näin ollen tämä on fiktio. Eli häissä saa edelleen. Arvatkaa mitä. Niin. 2 pistettä. Kyllä. Mutta Ruben pitää lukea tarkkaan lehden. Kyllä, pitää paikkansa. Ja lopuksi jotain uutta ja ihmeellistä. Olemme poimineet mediasta